Kuten tuossa illan alussa tulikin mainituksi, niin tänään käydään Circle of Champions mestaruusturnauksen karsintaottelu. Ja koska kyseessä kuitenkin hyvin tärkeä ottelu, niin eihän mikään tärkeä ottelu olisi mitään ilman erikoistuomaria. Toivottakaa siis tervetulleeksi kaksinkertainen Euroopan unionin mestari, raskaan sarjan Suomen mestari, 11 vuotta ammattilaiskehissä, 11 vuotta ja 40 ottelua ammattilaiskehissä, hämmänhäly Juho Haapoja! Juho Haapoja on tunnettu ammattinyrkkeilijänä siitä, että hän on kova iskuinen ja periksi antamaton asenne. Olen varma, että tässä ottelussa ei ole mitään velmoiluja niin kauan kuin Juho Haapoja pitää raitapaitaa päällä. Kyllä, härmänhäjy on varmasti suoraselkäinen tuomari. Juho, iso käsi! Monesti tässä lajissa tuomarille ryttyillään, mutta kun kyseessä on Juho Haapoja, niin on vaikea uskoa, että kukaan uskaltaisi tehdä. Ensimmäisenä kehään saapuu 187 senttiä, 103 kiloa. Hän edustaa mahtavaa Ferrarin sukua. Hän on Fabio Ferrari! Ja suoraan Italiasta saapuu Suomeen Fabio Ferrari, joka kuuluu maailmankuulun Ferrarin sukuun. Ja se taas on tunnettu urheiluautoistaan. Mitä luulet, mitä tapahtuu tänään? Fabio Ferrari kävi aikaisemmin jo soittamassa suutaan Rebel StarBuckille. Kumpi tämän ottelun oikein voittaa, Vuotoniemi? En tiedä, mutta Fabio Ferrari mahdollisesti on erehtynyt nyt hieman tapahtuman luonteesta ja ottanut mukaan tennismailan. Kyllä, ja jonkinmoisen savukkeen myös. Tämähän lain mukaan sisällä ei saisi kyllä polttaa, että tämä liukas italiano ei taida Suomen laista hirveästi välittää. Toivottavasti virkavalta puuttuu asiaan. Tennismaila heilui kuin legendaarisella WWF:ssäkin esiintyneellä managerilla Jim Cornettella konsanaan. Ja yleisö käy kuumana, kun tämä italialainen täällä kävelee. Ikään kuin omistaisi koko paikan. Ikään kuin omistaisi koko Suomen. Ja törkeästi vielä siinä huijaa fania. Vetää oikeastaan niin kuin nenästä. Ferrarihan oli jo ennen tapahtumaa lähetellyt sosiaalisen median kautta tällaisia pieniä videopätkiä, joissa haukkuu suomalaisia paitsi tyhmiksi, rumiksi, ties mitä. Kertoi myös, että ollaan kuulemma helvetin huonoja formulakuskeja. Hän haukkui Kimi Räikköstä. Jäätä vastaan! Lisäksi hän sanoi 105 kiloa. Palaamme kohta. Hän on Suomen wrestling-pioneeri! Hän on kolminkertainen Euroopan mestari! Alun perin Calgarystä, Kanadasta, nykyisin Espoossa! Toivottakaa lämpimästi tervetulleeksi! Guerrero StarBuck! Fabio Ferrari sanoi, että me olemme säälittäviä, koska olemme hävinneet kaikki sotamme. Mitäs siihen sanot, Vuotoniemi? Sanon siihen, että olen käynyt siviilipalveluksen, en välitä sotimisesta muutenkaan. Mutta nyt saadaan melkoinen legenda lavalle. The Rebel StarBuck. Mies, joka on tuonut tämän koko lajin Suomeen. Mies, joka on perustanut Slam Wrestling Finlandin. Mies Megalonsin takana. The Rebel StarBuck. Pikkutakki on jätetty naulaan ja punavalkoiset Kanadan väriset painitrikoot on vedetty jalkaan. Ja yleisö osoittaa kunniaa tälle veteraanille, legendalle. Ilman tätä miestä ei olisi Slam Wrestling Finlandia, ei olisi tätä lähetystä, eikä olisi Megaloungea. 25 vuotta uraa jo taustalla. Tämä on käsittämätön määrä eri mestaruuksia ympäri maailmaa. Kyllä, kolminkertainen Euroopan mestari, voittanut myös Pohjoismaiden mestaruuden. Ensimmäinen Pohjoismaiden mestari. Kyllä, ja useita Suomen mestaruuksia. StarBuck on menestynein pohjoismainen painija kautta historian. Ja tänään hän on tukkanuottasilla Fabio Ferrarin kanssa. Ja voin kertoa, Vuotoniemi, tästä ei tule kaunista.
Katsotaan, millä eväillä StarBuck pistää Fabio Ferrarille luun kurkkuun, vai pystyykö tuo kierro italiano jotenkin luiskahtamaan irti hänen otteestaan. Minun mielestäni Fabio Ferrarin kannattaisi keskittyä tähän otteluun, eikä polttaa tuota savuketta Vuotoniemi. Nyt tiski pattitilanne, täällähän on ne tuhkakuppia missään. Erotuomari Juho Haapoja nappaa siitä niin Fabio Ferrarin savukkeen, joka menee sitä kautta yleisön puolelle. Kyllä. Sitten mahtuiko sieltä joku huutaa, että jätä jämät. Sinne menee myös Fabio Ferrarin aurinkolasit sekä tuo omintakeinen tennismaila. Hän luopuu vaatteistaan hitaasti niin kuin New Japan Pro Wrestlingin Tetsuya Naito konsanaan. Kyllä, tämä voi olla myös jonkinlaista psykologista peliä, sillä hän antaa StarBuckin odottaa itseään. Jo ennen kuin matsi on varsinaisesti alkanutkaan, hän ottaa tämän niin kuin tahdin kontrolliinsa. Kyllä. StarBuckilla ikää 45 vuotta, mutta hän ei ole hidastanut tahtiaan. Hän aikoo painia ainakin 50-vuotiaaksi asti ja tänään hän aikoo päihittää tuon italianon. StarBuck oli tänään aamulla Ylen aamu-tv-lähetyksessä kertoi, kuinka hän paini Japanissa myös WWE:ssä aikoinaan esittynyttä David Fit Finleytä vastaan Japanissa. Finley oli tuolloin 50 ja StarBuck sanoi, että tuossa on se ikään kuin raja tai se rima, johonkin hänkin haluaa yltää. Hän on uhonnut olevansa 50-vuotiaana elämänsä parhaassa kunnossa. Mutta tänään StarBuckia ei kohtaa irlantilainen Fit Finley, vaan italialainen Fabio Ferrari. Ja ottelu alkaa hikisellä pystypainilla. Sinne mennään kulmaukseen ja Fabio Ferrari on saman tien pinteessä, kun kokenut kehäkettu StarBuck tietää, mitä tehdä. Ja erotuomari Juho Haapoja joutuu sinne erottamaan StarBuckin ja Ferrarin toisistaan. Kyllä, tämän lajin sääntöjen mukaan, jos vastustaja on tuolla kulmauksessa tai muuten kehäköysien läheisyydessä, on ote irroitettava ja annettava tilaa. Tuomari laskee viiteen ja siinä mennessä, jos ei jotain rupea tapahtumaan, niin sieltä saattaa tulla diskaus pöytään. Mutta näitkö, tuo Fabio Ferrari pyyhki hikeään Juho Haapojan paitaan. Eikö tuolla miehellä ole mitään häpyä? Ei näin mä. En kyllä usko, että kannattaisi hirveästi Haapojan härmänhäjyn rajoja lähteä kokeilemaan. Kyllä, siinä on mies, jolle ei kannata mennä ryttylemään nakkikioskilla. Siinä voi käydä niin, että Haapojasta tulee paitsi laki ja oikeus, myös tuomio on täytäntöön panija, mutta mikä tälli? Siinä joutuu Fabio perääntymään nyt todenteolla. Jotain protestiakin sieltä näyttää tulevan, mutta en usko, että Haapoja hirveästi korvaansa lotkauttaa noille Fabion mussutuksille. Kyllä, ja täällä Helsingissä yleisö rupeaa kannustamaan StarBuckia. Fabio Ferrari ei kerää rakkautta täällä The Circusissa. StarBuck on tosiaan Kanadan suomalainen. Hän on tuolla räpakon takana syntynyt ja noissa trikoissaan ja painiasussaan liputtaakin synnyinmaansa värejä, mutta kuitenkin uhosi näyttämänsä suomalaista sisua Fabio Ferrarille tänään. Sitä löytyy StarBuckilta. Hänen vanhempansakin ovat suomalaisia, joten sisu periytyy sitä kautta. Ja siitä lähtee jälleen pystypaini käynti, mutta Fabio Ferrari pistää polveen sinne StarBuckin vatsaan ja lyö vielä perään. Ja nyt hän nauttii. Ja StarBuck revitään ylös. Nokkava italialainen pistää jälleen kerran tulta pesään. Ja sinne menee pää suoraan kehäkulmaukseen ja saapas uppoaa vatsaan seudulle jatkuvalla syötöllä. Fabio Ferrari ei tunne armoa. Siinä ainakin hetken aikaa näytti sieltä, että Fabio on ottanut tuon StarBuckin keskikropan kohteekseen. Ja kieltämättä saattaa olla ihan toimiva taktiikka, sillä kun monta kertaa tuonne pallean suunnille iskua osuu, niin happi lähtee. Ja jos ei ole happia, niin ei pysty hengittämään, jolloin on myös hyvin vaikea otella. Kyllä, ja Ferrari repii StarBuckin hiuksistaan ylös, mutta siitä tulee vasta isku polvi päähän. StarBuck menee köysiin ja sieltä tulee uusi kierrepotku, spinning wheel kick. Ja onko se siinä jo? Päättyikö tämä nomeasti? Ei. Juho Haapoja saa vain laskun kahteen ja ottelu jatkuu, mutta saman tien StarBuck ottaa jälleen kerran Fabio Ferrari kiinni tuommoiseen kuristukseen. Tässä ei paljon säästellä, Vuotoniemi. Kyllä, hyvin yksinkertainen, hyvin simppeli, mutta ehkä siksi juuri niin toimiva hallintaote keskellä kehää. StarBuck ei anna Ferrarille sekuntiakaan aikaa hengittää ja se näkyy tässä, että tämä on erittäin raastava ottelutyyli. Ferrarin on tehtävä kaikkensa, jotta hän pääsee pois tästä
nihkeästä kuristusotteesta. Fabiolla on kyllä hyvin pitkät raajat, varsinkin hyvin tämmöiset pitkät jalat, mutta keskeltä kehää on paha lähteä kurkottelemaan tuonne köysiin. Köysistä puheen ollen siellä ottelijat ovatkin nyt jonkinnäköisessä pattitilanteessa tuolla köysissä ja jälleen sinne vatsan seudulle tulee iskua. StarBuck rupeaa jo yskimään, kun happi pakenee kehosta. Nämä ovat järkyttäviä tälle ja miten nämä gladiaattorit iskevät toistensa päähän ja sinne menee StarBuck kulmaukseen ja jälleen kerran saman tien mattoon. Ferrari ei ole sekuntiakaan armoa, Haapoja laskee, mutta saa vain yhteen tällä kertaa. No kaksi sormia nousee pystyyn, mutta ei kuitenkaan kolme ja se on pääasia. Ottelu saa jatkua. Ja Ferrari siellä jälleen kerran hieman ulisee ja soittaa suutaan, mutta sillä ei päästä voittoon. Toisin kuin näillä myönneillä, mitä StarBuck iskee tuonne vatsan seudulle jälleen kerran. Mutta hän, Fabio Ferrari raapii StarBuckin naamaa ja vetää nenästä kirjaimellisesti. Vetää nenästä tai mahtoiko siellä käydä sormet silmässä ja sylkee vielä tänne meidän suuntaamme, herran jumala. Siinä saa eturivin yleisö räkäklimpin päällensä. Erittäin likaista käytöstä kyllä, italialaiselta. Toivottavasti oli tuopeissa kannet. Ja Ferrari jälleen kerran rääkyy ja huutaa ja ulvoo täällä Helsingin illassa. Ja repii StarBuckin keskemmälle kehää ja rupeaa jälleen kerran työstämään tuota jalkaa. Kyllä, kolminkertainen Euroopan mestari on nyt pahassa pinteessä siellä. Fabio lähtee siinä pyöräyttää itsensä, ottaa StarBuckin jalan omien jalkojensa väliin ja jälleen tommoseen hyvin epäluonnolliseen asentoon vääntää ja kiskaisee siitä. Tuossa saattaa ties mitkä nivelsiteet venähtää. StarBuck suorastaan ryömii tuonne kulmaukseen turvaan, mutta Farrari on jälleen kerran kiinni niskassa ja sinne pitäisi nyt kyllä härmän häjyn Juho Haapoja mennä hieman väliin ja koittaa erottaa nämä ottelijat toisistaan. Ja pää osuu jälleen kerran tuohon kulmaan. Ferrari on nyt kyllä erittäin aggressiivisella tuulella ja hän tietää, miten tuon StarBuckin saa kesytettyä. Mutta StarBuck torjuu tuon yliheittoyrityksen ja repii Ferrarin takamuksen esiin. Kiskaisee trikoista vähän lisäotetta ja saa hartiat maahan kuitenkin vain kakkosen ajaksi. Ja yrittää vielä tuollaista shokkiselätystä, mutta italialainen pystyy vielä nousemaan ylös. Siinä saattokin mennä italialaiselta hieman pasmat sekaisin. Vai pitäisikö sanoa pastat sekaisin? Ja tästä alkaa kukkotappelu. Kyllä, nyt jaetaan paitsi iskuja myös soitetaan suuta. Mutta StarBuck, viekas veteraani, dippaa alas ja vie kampittaa Fabian mattoon. Sinne Ferrari astuu suden kuoppaan ja nyt hän joutuu kärsimään tässä luovutusliikeotteessa, mutta pääsee kehäköysin kiinni ja näin erotuomari Juho Haapojan on pakko irrottaa StarBuck ja Ferrari toisistaan, mutta se ei hidasta StarBuckin meininkiä ja yleisö syttyy jälleen kerran täällä Helsingin illassa, kun Fabio Ferrari menee keräilemään happea ja energiaa tuonne kehän ulkopuolelle. Kyllä, vain muutamalla taputuksella ja katseella entinen Pohjoismaiden mestari sai yleisön sytytettyä. Ja nyt mennään suoraan yleisön sekaan. Ja mikä isku tuo oli, Vuohtoniemi, voitko kuvitella? Kyllä, aivan pari metrin päässä täältä meidän pöydältämme komea läsähdys kaikuu täällä. Tässä on nyt tosi kyseessä. Yleisö antaa täällä mielipiteensä kuulua. Aina kun StarBuck saa iskun perille, kuuluu raivokkaita hurrauksia. Aina kun Fabio iskee, buuausmyrsky valtaa tämän salin. Niinhän se tässä lajissa kuuluukin. Sehän on tämän koko homman suola ja hienous tämä live-kokemus, kun pääsee kannustamaan ja buuaamaan aivan sydämensä kyllyydestä. Kyllä, se on aivan eri asia kuulla nämä iskut paikan päällä. Kuulla kuinka kovia ne ovat, kuulla kuinka kehä rytisee, nähdä kuinka hiki lentää, kuinka räkä lentää. Tämän voi kokea tilaamalla Slam Wrestling Finlandin omaan tapahtumaansa. Se voi olla vaikkapa festarit, se voi olla vaikkapa pikkujoulut, se voi olla mikä tahansa tilaisuus. Kaikki on räätälöitävissä. Tämän voi tilata omaan tapahtumaansa. Juurikin näin. Kysyä voi lisää sähköpostilla tapahtumat@slamports.eu tai ottaa yhteyttä sosiaalisen median kautta Facebookissa, Instagramissa, Twitterissä, ties missä, @slamres. SLAMWRES. Kyllä, vaikkapa Fabio Ferrarin voitte saada omiin pikkujouluihinne, mikäli niin haluatte. Mutta ole nyt rehellinen, haluaisitko todellakin tuon miehen omiin pikkujouluihinsa? En, mutta ehkä joku haluaa. Ehkä jos hän ajaa paikalle Ferrarilla ja antaa pienet kyydit. Antaa avaimet. Ja siinä jälleen kerran Ferrari jälleen kerran hyökkää StarBuckin kasvoihin kiinni. Oi!
Tuosta tulee hirvittävästi lisää voimaa tuohon puristukseen. Nuo köydet, niillä on sisällään tuolla teipin alla semmoista teräskaapelia, joka ei juurikaan anna periksi. Kyllä, mutta Juho Haapoja oli ajan tasalla ja sai tuon katkaistua, mutta Ferrari pudottaa jalkansa StarBuckin kaulaan kuin Hulk Hogan konsanaan ja jälleen kerran soittaa suutaan tälle Helsingin yleisölle, joka puuaa verisesti. Mutta vielä riittää StarBuckissa virtaa, vielä riittää uskoa ja vielä riittää sitä kuuluisaa sisua. The Rebel StarBuck on todellinen monitoimimies, paitsi että hän on Pohjoismaiden menestynein painija. Hän on myös kirjoittanut muun muassa oma-elämän kerran vuonna 2017 nimeltään Battleground Valhalla. Lisäksi hän rokkailee useissa bändeissä, kuten Stoner Kingsissä ja Crossfireissa tuollaista rentoa country-rockia. Mutta tänä iltana ei ole kyse rennosta country-rockista, vaan selätysyrityksestä. Onko Juho Haapoja hereillä? Kahteen lasku tulee ja ottelu jatkuu. Tässä voi käydä vielä mitä tahansa. Tarkka potku suoraan päähän ja StarBuckilta sammuvat jälleen kerran valot. StarBuck aivan kuin Shemeikka aikaisemmin tuijottaa The Sirkuksen kattorakenteita. Ja Fabio Ferrari näyttää erittäin tuollaisen irstaan eleen yleisölle. The Sirkuksen yleisö täällä hautaakin tämmöisen buuausmyrskyyn suorastaan Ferraria. Mutta se ei tunnu hänen tahtia haittaa, vaan hän nappaa StarBuckia törkeästi hiuksesta kiinni. Siinä voisi jälleen härmän häjy Juho Haapoja hieman antaa noottia, mutta siinä meinaa jäädä myös puristuksiin kulmauksia StarBuckin väliin. Ja pahan näköistä polvea sataa sieltä suoraan StarBuckin naamatauluun. Näin vain näyttää Fabion Ferrari kiihtyvän. Pystyykö StarBuck painamaan jarrua? Ainakin hieman siinä vauhtia hiljennetään. Nyt pitäisi vetää vielä vaan mutkat suoriksi ja ottaa tämä ottelu hallintaan. Tässä tarvitaan vuotonimi U-käännös, sillä nyt näyttää erittäin pahalta. Mutta yleisö uskoo edelleen The Rebel StarBuckiin. Kuuntele tätä meteliä, vuotoniemi. Pystyykö StarBuck imemään voimaa tästä yleisön kannustuksesta? Fabio väijyy siinä StarBuckin selustaa kuin korppikotka. Mutta StarBuck väistää tuon hyppipotkun ja nyt on se tilaisuus, Vuohtoniemi. Nyt StarBuckin on pakko iskeä. Tässäkö on ottelun käännekohta? Tästäkö alkaa StarBuckin nousu? Fabio Ferrarin hyppipotku meni siinä aivan tyhjälle ilmalle tuonne kulmaukseen, mutta jälleen silmiin. On hirvittävä mies tämä Fabio Ferrari. Venyttää sääntöjä, minkä ehtii. Ehkä hän käyttää hyväkseen Juho Haapojan tuollaista pientä kokemattomuutta tämän lajin tuomarina. Ja nyt StarBuck imee yleisöstä energiaa kuin vampyyri verta. StarBuck lietsoo yleisöä kehässä ja ottaa laidan vauhtia ja tulee polvi edellä Fabioita vastaan. Järkyttävä töötti suoraan italialaisen päähän ja jälleen kerran nyrkkiä naamaan ja actioni palaa kehän puolelle. Ja siellähän voi tapahtua ottelun ratkaisu, mikäli StarBuck saa pidettyä Fabio Ferrarin hartiat 3 sekunnin ajan kanveisissa. Ja mitä nyt tulee? Fabio siellä jo anelee armoa ja pyytää aika lisää, mutta sellaista ei taida tippua, kun StarBuck käy päälle. Aika lisää ei tässä lajissa tunneta, eikä myöskään armoa ainakaan ajoittain. Ja siellä StarBuck antaa palaa samaan aikaan, kun yleisö laskee mukana näitä iskuja ja tööttejä, Vuohtoniemi. Päästäänkö täyteen 10 asti? Ei sentään. Ferrari yritti siinä tiputtaa StarBuckia selkeästi sukukalleuksilleen, mutta StarBuck pystyi tämän välttämään ja tarjoili oikein komeata pyykkinarua. Tuo pyykkinaru tuli melkein kuin Tuonelasta, Vuohtoniemi. Kuin Tuonelan viikate. Ja jälleen kerran Ferrari lentää kulmaukseen. Ja vauhtilla mattoon. Siinä lentää komeasti. Nyt se Ferrari on kääntynyt ympäri, Vuohtoniemi. Nyt on StarBuckin tilaisuus viedä tuo Ferrari romuttamolle. Mutta Ferrari jälleen kerran luikertelee kehän ulkopuolelle, jossa ottelu ei voi päättyä. Ja nyt kun alkoi ralli, nyt on kilpajuoksu ympäri kehää. Kissa ja hiiri leikki päättyy tähän tilanteeseen, kun Ferrari haistaa veren ja potkaisee StarBuckia päähän. Hän jallittaa StarBuckin ja vanha veteraani astuu helppoon sudenkuoppaan. Kyllä, Fabio on debydoinut jo vuonna 2001, eli tässä on kuitenkin
lähemmäs 20 vuotta kohta uraa jo takana, niin jonka näköisiä kikkoja on näköjään siinä, jossa ehtinyt oppia. Kyllä, mutta StarBuckilla on vielä pidempi kokemus. Hänen pitäisi välttyä tuommoisilta ansoilta, johon Fabio Ferrari sai tällä kertaa The Rebel StarBuckin houkuteltua. Ja onko tässä nyt ottelun loppu soinnut, Vuohtoniemi? Saa nähdä, rupeako tämä ihmisromuralli saavuttamaan kliimaksinsa. StarBuck on nostettu. Oi! Mitsi Nokun driver, onko se siinä? Kaksi. Ei! Niitä. Sieltä nousee Kanadan suomalaisen StarBuckin olkapäämatosta ja Juho Haapoja näyttää, näyttää yleisölle, että se oli vain kaksi. Tuo Japanista lähtenyt liike, Michinoku driver, ei riittänyt vielä tuhoamaan StarBuckia. Ja jälleen kerran Fabio Ferrari kiertää StarBuckia. Ja mitä nyt tulee sinne? Järkyttävä ensikuuri suoraan takaraivoon. Ja StarBuck jälleen kerran vintti pimeänä. Jälleen haetaan selätystä. Ja vain kaksi, vain kaksi. Ferrari irvistelee tuskasta ja jopa epätoivosta. Hän ei tiedä, miten hän pystyy saamaan tuon veteraanin mattoon kolmen laskun ajaksi. Mutta olen varma, että erotuomari Juho Haapojalta ei heru minkäänmoista myötätuntoa. Löytyykö Ferrarin takakontista vielä kenties jotain kikkoja, jolla voitaisiin tämä ottelu päättää? Torstaan, kuten sanoit, epätoivoinen ilme paistaa tällä hetkellä Fabion kasvoilta. StarBuck tärisee kuin shokissa. Tuo potku saattoi vaikka aiheuttaa jonkinmoisen halvauksen. Ja luulen vähän, että siellä nyt rupeaa adrenaliini jylläämään. Mutta ei siitä taida olla apua. Onko tämä tässä, Vuohtoniemi? Pahalta näyttää StarBuckin tilanne tällä hetkellä, Lehtinen. Kiihdytteleekö Ferrari tässä kohti maaliviivaa? Hakee köyttä vauhtia ja kuin Chris Jericho. WWE-legenda hei konsanaan heittää voltin tuolta keskimmäiseltä köydeltä. Kyllä, Lion Salt osuu kohteeseensa, mutta StarBuck nostaa olkapää ylös ja tämä hieno ottelu saa vieläkin jatkoa, Vuohtoniemi, ja Ferrari käy kuumana. Luuletko, että kyseessä oli jonkinnäköistä psykologista peliä? Chris Jericho, joka tuota liikettä käyttää ja on tehnyt sen tunnetuksi, hänhän on StarBuckin vanha ystävä. Chris Jericho muun muassa antoi StarBuckille tämän ensimmäiset painibootsit 90-luvun alussa Kanadassa. Mutta mitä nyt tapahtuu? Fabio Ferrari menee haastamaan riitaa Juho Haapojalle ja minä sanon, että se on virhe. Juho Haapoja... Ai! Mikä teetti? Herran jumala! Ferrari on romuttamalla, Vuohtoniemi. Kyllä, Fabio on lyöty ensi viikolle. Pallo on nyt StarBuckin käsissä. Tuleeko nyt viimeinen niitti? StarBuck hakee siitä selätystä. Ja kyllä! Ferrari on aivan varmasti tajuton. Ei ole mitään tehtävissä, kun StarBuck ottaa siitä selätyksiä. Yleisö riehaantuu täällä Helsingin sirkuksessa. Yksi niitti riittää, kun Juho Haapojan kaltainen nyrkkeilijä pamauttaa Fabio Ferrarin tajuttomaksi. Ammattinyrkkeilijä, Suomen mestari, ties mitä, oli tämän ottelun ratkaiseva tekijä. Fabio Ferrari teki haudan vakavan virheen mennessään haastamaan riitaa Juho Haapojan kaltaiselle miehelle.